Metsäjoki hommia olisi taas tänään tiedossa, mutta sen verran kiire tuli kalalle lähtiessä, että unohtui uistinpakki kotiin. Täytyy vähän improvisoida. Kohta katsotaan, mitä tämän päivän viherasia sisältää. Mutta tosiaan alkavien kesälomien kunniaksi vähän tällaista kevythenkisempää videota tällä kertaa. On muuten aika kunnioitettavasti itikkaa täällä. Onneksi tuli myrkyt matkaan. Tämän päivän uistirasia näyttää tältä. No nyt porkkanaa ja kurkkua ja vähän eri väreissä chilipaprikaa. Ja tämä chilipaprika näyttää sen verran lupaavalta, että mä tain aloittaa tällä. Ja mä oon nyt valmiiksi laittanut tähän tämmösen jigirikauksen pienen koukun ja en oikein tiennyt, että kummasta päästä tää kannattaisi niinku laittaa uimaan, mutta mä epäilen, että kun toi nokka vähän niinku nousee tonne päin, niin se voisi tehdä semmosen hyvän popperiuinnin, niin kokeillaan näin päin. Tekee nättiä syöksyä, vähän nyki. Ensimmäinen heitto. Vien se potkii siellä. Kato! Toinen heitto ja paprikassa isku. Ei jään. Nyt se on siellä. Kyllä se paprika toimi. Oi, oi, oi. Ajattelin, että näillä voisi saada kalaa, mutta en ole ollut ihan näin tehokkaasti. Paprika on siellä matkasta, mutta rigi on vielä kiinni. Tämmönen tuli tokalla heitolla. On pikkunen, päästetään takaisin. Paprika on menossa virtaan, kerkee vielä pelastaa kalliin uistimen. Sädi kalastaa tai näisittelee, että on hampaa jäljet, niin kattokaa tätä. Se on ollut iso. Kokeillaan vielä pari heittoa, jos siinä olisi vaikka isoveli paikalla. Lähti vähän sukelta. Sieltä tuli. Ai, se taisi olla pelkässä paprikassa kiinni. Otti paprikan mukana. Kolmella heitolla kaksi kalaa chilipaprikalla, niin se on varmaan nyt todettu, että sillä ainakin saa kalaa. Otetaan seuraavaksi vähän haastetta. Laitetaan vaikka porkkana perä. Laitetaan vähän paikka. Jos lähdetään ihan alusta asti, niin homma lähtee siitä, että pikkasen kannattaa huoleskella porkkanaa kevyemmäksi. Jos saa vähän evästä samalla. Alkaa profiili näyttää aika hyvältä, niin tehdään tähän vielä tämmönen popperileuka. Se vähän ehkä räiskyttäisi. Tästä tuli nyt vähän isompi tai ainakin painavampi kuin tuosta chilipaprikasta, että jospa tällä isompi hauki iskisi. Sitten kun muoto on veistelty, niin isketään tähän tämmönen rigiruuvi keulaan.
Ja sitten koukku tohon patsaan vielä kiinni. Oho, tää tekeekin ihan kunnon sukelluksia. On vähän raskaampi. Jos olisi vaan ollut, niin olisin ollut semmosia porkkanoita, missä olisi ollut se lehti mukana vielä, mutta siinä olisi tullut vähän lisää tuota elämää tuohon uintiin, mutta mennään nyt tällä, mitä oli tarjolla. Hyvä haku on kyllä. Hakee puolelta toiselle. Tuo oli hyvä. Siellä on nyt kävi kala, mutta ei jäänyt. Se oli ensimmäinen kalakontakti porkkanassa. Nyt on kala paikannettu, se on tuolla vähän alempana ihan ton oksan edessä. Sinne on vaan hankala heittää. Noniin, paikanvaihto kannatti, heti tuli tärppi. Iski ohi vähän sen. Kohta iskee uudestaan ihan varmasti tässä. Ai, kolme kertaa kävi, mutta ei jäänyt kiinni. Yllättävän vikkelä tuommoinen porkkana. Taas. Miten se ei saa sit kiinni? Tää aika pieni toi koukku suhteesta porkkanan koko. Nyt on. Ei oo ihan pienikään. Kato, se on ihan hyvä kala. Ei tullut. Oi oi, hyvä kala. Voisi ottaa vaikka ruokakalaksi. Näyttää vähän vertakin vuotavan sen verran. Otetaan matka. Tällainen sieltä tuli. Ihan nätti kala. Tummia on Länjoen hauet. No niin, nyt on sitten enää testaamatta tää kurkku ja ollaan tässä joen loppupäässä ja tässä on tämmösiä syvempiä lompareita, niin nää vois olla sellaisia paikkoja, mihin tämmöseen kurkkuun yleensä iskee. Tuommoinen joku 1/3 tämmöiselle pienelle joelle, ehkä sitten jos ollaan isommalla joella, niin voi pistää puolikkaankin kurkun ja tästä vähän samaan tyyliin kuin porkkanassa, niin veistellään
No niin, ehkä se alkaa näyttää hyvältä. Ja sitten nämä tähän pieni uintilevy, niin se on valmis, ei muuta kuin rigi kiinni. Tämä kurkku on sen verran höttöistä kamaa, että mä luulin, että nämä on semmoisia kertakäyttövieheitä. Aika nätisti ui. Kelluu ja keinuttelee vähän niin kuin se porkkana, mutta ehkä pikkasen kevyemmin. On kyllä ihme, jos ei mitään tarppia tule. Edellinen kurkku irtos heitossa, niin pisti nyt uuden. Tai oli vähän eri tavalla, ihan niin paljon hae puolelta toiselle, enemmän vaan pärskyttää. Aha, sinne jäi sekin. Mulla alkaa loppua kurkut kesken. Sehän tässä on kätevää, että ei tarvi ottaa erikseen eväitä. Kunhan muistaa syödä näitä, missä ei ole koukkua. Tällainen rigi voi kurkussa tuntua vähän inhottavalta. Ja tässä kurkussa on just tärkeää, että toi tumma jää selkäpuolelle ja vaalea vatsaksi. Se on siinä. Ja tällä ei nyt sitä ainakaan yleisen kokemuksen mukaan on mitään väliä, että onko kyseessä kasvihuonekurkku vai avomaankurkku. Että molemmat toimii yhtä hyvin tai huonosti. Paprikalla ja porkkanalla tarpeisi melkein saman tien, mutta tämä mun ennakkosuosikki kurkku on ollut vähän pettymys. En tiedä, olisiko pitänyt ottaa kuitenkin suolakurkku. Jos mietit, että millainen kalusto tämmöiseen vihanneskalastukseen sopii, niin aika lailla tämmöinen perus, vähän kärkitoiminen, kevyt haukivapa on ihan hyvä. Ja näille suomalaisille kasviksille, kurkuille ja muille. Mutta sitten jos lähdetään heittämään noita etelän hedelmiä, niin kuin ananasta tai pomeloa, joka on tuolla etelässä ehkä se kuningaslaji, niin siihen sitten tarvii vähän järeämmät kalusteet. Ja jämerä jerkkivapa, niin sillä lähtee. Siellä oli kala. Noin, nyt on vihdoin kurkullakin koukussa. Kurkku jäi matkasta, mutta toinen kurkku on vielä kiinni. Semmonen kurkun pettämä kurkku. Tää saa jäädä reissun viimeiseksi, kallaksi alkaa tarinoinnin tasolla sitä luokkaa. No niin, se oli semmonen setti tällä kertaa. Vaikka tulikin nyt testattu, että tarvittaessa ruokakaupan kauttakin pystyy lähtemään kalaan, niin ehkä ensi kerralla kuitenkin ihan oikeat uistimet mukana. Ja semmonen huomio vielä, että tää aurinko paistaa aika tiiviisti kuin päivän otsalohko, että kaikista tämän videon höpinöistä en välttämättä pysty menemään täysin takuuseen. Mutta kiitos videon katsomisesta ja jätä tykkäys ja kommentti, niin voit voittaa vaikka porkkanan.